Tervetuloa Ristikankaan kappeliin. Tule mukaan Lappeenrannan seurakuntien pääsiäiskirkkoon lapsille. Minä olen Reetta Pappi. Kirkkomuskari kanttori Marjo-Riitta. Lastenohjaaja Tuula. Moi. Minä olen Heidi kanttori. Aloitetaan virpomalla. Villisti viuhdon vispaan ja vatkaan vauhtia matkalle pakkaan. Villisti viuhdon vispaan ja vatkaan, laulan mä laulun täällä rakkaan. Laulain. Villisti viuhdon vispaan ja vatkaan, vauhtia matkalle pakkaan. Villisti viuhdon vispaan ja vatkaan, laulan mä laulun täällä rakkaan. Tule mukaan laulamaan. Villisti viuhdon vispaan ja vatkaan, vauhtia matkalle pakkaan. Virpominen kuului palmusunnuntaihin. Palmusunnuntaina muisteltiin, kuinka Jeesus ratsasti Jerusalemiin aasilla. Väkijoukot tienlaidassa huusivat hoosiannaa, se tarkoittaa Herra auta. Ihmiset heiluttivat palmukoksia ja laittoivat tielle vaatteita. Meillä ei kasva palmuja, joten meillä heilutellaan pajunoksia. Jeesus söi viimeistä kertaa yhdessä opetuslasten kanssa. Aterian aikana Jeesus otti leivän, siunasi sen ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Hän otti viinimaljan, siunasi sen ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä, tämä on minun vereni. Tätä ilta-ateriaa kutsutaan nimellä ehtoollinen. Ja kristityt ovat viettäneet ehtoollista Jeesuksen muistoksi siitä lähtien. Pieni leipä oli kädessä Jeesuksen. Pieni leipä sai kokea siunauksen. Pieni leipä riitti kaikille taivaan isän lapsille. Pieni leipä oli kädessä Jeesuksen. Pieni leipä oli kädessä Jeesuksen. Pieni leipä sai kokea siunauksen. Pieni leipä sai kokea siunauksen. Pieni leipä riitti kaikille. Pieni leipä riitti kaikille. Taivaan isän lapsille. Taivaan isän lapsille. Seuraava laulu kertoo ehtoollisesta. Tule mukaan laulamaan. Otetaan se kaikulauluna. Tulkaa ja katsokaa, tulkaa ja katsokaa, tulkaa ja maistakaa, tulkaa ja maistakaa. Katsokaa, maistakaa, Herran hyvyyttää. Katsokaa, maistakaa, Herran hyvyyttää. Tulkaa ja katsokaa. Ah!
aterian jälkeen Jeesus ja opetuslapset menivät puutarhaan. Siellä sotilaat vangitsivat Jeesuksen ja veivät hänet tuomittavaksi. Jeesus ei ollut tehnyt mitään pahaa, silti hän sai tuomion, ristin naulitseminen. Perjantain pimeydestä pääsemme pääsiäisvaloon. Pimeydestä valoon. Risti ja pääsiäinen pimeydestä valoon. Risti ja pääsiäinen, risti ja pääsiäinen, pimeydestä valoon, risti ja pääsiäinen. Laulaa mukana, laittaa kädet ristiin, sormet tai keksitkö jotain muuta ja laulat mukana. Risti ja pääsiäinen, risti ja pääsiäinen, pimeydestä valoon, risti ja pääsiäinen, risti ja pääsiäinen, risti. Pimeydestä valoon, risti ja pääsiäinen. Pääsiäissunnuntain aamuna Jeesuksen ystävät olivat menossa haudalla. Heitä odotti siellä yllätys. Hauta oli tyhjä. Enkeli sanoi heille, älkää olla surullisia. Jeesus elää taas. Hän on noussut kuolleista. Menkää kertomaan kaikille, että Jeesus elää. Seuraava virsi kertoo pääsiäisestä. Se onkin varmaan tuttu. Voit laulaa ja liikkua mukana. Kädet ristiin ja rukoillaan. Rakas Jumala, kiitos valosta, joka voittaa pimeän. Kiitos elämästä, joka voittaa kuoleman. Kiitos Jeesuksesta, hän on elämä ja valo. Saan olla Jeesuksen suojassa. Aamen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.